Se on Vespa taas morjes, ja nyt tän yksi tämmönen mielenkiintoinen video. Käydään vähän tämmöisiä lakiteknisiä asioita niin sanotusti läpi, tai niin, no lakiteknisiäkin asioita, mutta sitä, miten voi toimia isoja firmoja vastaan, jos ne usettaa sua. Eli jos tässä puhutaan nyt ihan periaatesyistä, eli tietynlaista asiasta, jos joku firma laskuttaa sinua jostain palvelusta, mistä sä et ole tietoinen, niin silloin sulla on oikeus kiistauttaa se lasku ja olla maksamatta sitä. Ja silloin se ei mene mihinkään perintään tai mihinkään normaali toimenpiteeseen, kun sä kiistautat sen laskun. Ja siinä vaiheessa tietysti sä kysyt, että sori, mutta mä en ole tämmöistä palvelua tilannut ja mä vaadin teiltä sopimuksen, meidän välisen sopimuksen. Koska yksipuolinen sopimus ei ole koskaan pätevä. No okei, silti tämmöinen firma kuin entinen GNB Energy, nykyinen Hehku Energia, ilmeisesti oli niin huono maine, että vaihtuvat nimeään. Mutta keissi menee sillä tavalla, että mulla on ollut Turussa, silloin kun mä muutin tänne tähän nykyiseen kämppään, niin mä kilpailutin mun sähkösopimukset, että mulla on aina ollut Turku Energia ja sitten mulla on ollut Lumo Energia. Ehkä sillä nimellä. Joo, Lumo Energia. Eli mulla on ollut Turku Energia ja Lumo Energia. Osa on tullut toista kautta, osa on tullut toista kautta. Okei. Okay. Ja nykyään en tekisi sitä. Mä mieluummin maksaisin vaikka 5 € enemmän siitä, kuin se, että mulla olisi halvempi, että mä maksan 2 eri laskua, mikä oli ihan... Mieluummin maksan yhtä nykyään, mutta joo. Varsinkin tämän keissin jälkeen, mitä tässä on käynyt. Mutta kuitenkin mulla oli nämä 2 juttua. Asiat meni todella hyvin ja on maksanut sähköt aina ajalla ja muuta. No joskus tietysti vähän myöhässä ja sitten on maksanut myöhästymismaksuja ja niin edespäin, mutta on hoitanut asiat niin kuin on pitänyt. Ja sitten tuossa viime vuoden lopulla, tämän vuoden alussa, koska se olikaan tästä nyt kauan aikaa, joo, viime vuoden lopulla, niin tämä sitten Lumo-energia meni konkkaan. Ja siitä sitten, mä en ollut siitä hirveän tietoinen, mä kyllä kuulin sitä, jotain muistaakseni kuulin, että joo, se on mennyt konkkaan tai jotain, ja sitten kun mulla on ollut Turku-energia, mä luulin, että se jatkuu Turku-energian kautta normaalisti tällä tavalla. Ja sitten meni kuukausia eteenpäin. Tässä nyt puhutaan ajasta 29.8.2022-5.1.2023, eli 9.10.11.12. Vähän päälle 4 kuukautta ajasta, kun mä oon sitten mulle on siirtänyt sähköä minulle kertomatta tämmöinen firma kuin GNB Energy, joka on nykyinen Hehku. Eli ne vaihto Lumon kanssa sopimusta. Eli sopimuskauppa. Eli tässä on meille, tässä on asiakas, mitä meillä on laskutettu. Te voitte nyt laskuttaa sitä. Mutta homma ei mene sillä tavalla. Ensinnäkin nämä olisit keksynyt hommat, hinnat siihen ja muuta. Mulle ei ollut tiedotettu edes tästä, että tämä on vaihdettu. Tai ehkä joku viesti on tullut, mä en muista, mä en ole tämmöistä tietoinen. Mutta joka tapauksessa mä en ole mitään sopimusta hyväksynyt. Mä en ole laittanut allekirjoista mihinkään. Mä en ole millään sähköpostilla en ole hyväksynyt. En ole mitään laatikkoa ruksannut tai mitään tämmöistä mä en ole tehnyt. Ja tässähän on täysin laittomasti toimittu. Tai laillisesti sillä tavalla, että siinä ei ole laitonta, siis tämä on laiton tämä toimenpide, mitä ne on tehnyt, koska mä en ole tässä sopimuksessa ollut mukana. Sehän on laillista, että he olisivat voineet ilmoittaa mulle, että hei, nyt meillä on vaihtumassa, että tämä Lumo meni konkkaan, ja nyt GNP Energy tulee hoitaa tätä asiaa, että saatte, tässä on uusi sopimus, tässä on ne ehdot, ja hyväksytkö tämän, voit kirjoittaa meille, että kyllä hyväksyn, tai ne lähettää mulle uuden sopimuksen, ja pistää siellä vaikka nimikirjoitukseen, niin sitten se on laillista. Sitten se on laillista touhua. Mutta jos siitä ei tiedoteta, ja asiakas ei ole tietoinen, ei ole sitä suullisesti, tai ei ole suullisesti tai kirjoittajan hyväksynyt tai millään niin kuin järkevällä tavalla hyväksynyt, niin silloin se ei ole niin kuin järkevä juttu, varsinkaan jos asiakas ei ollut tietoinen siitä. No sitten meni noin 4 kuukautta meni eteenpäin ja mä oon luullut, että okei, se on siirtynyt varmaan kokonaan Turku-energialle tai jotain, koska ei ollut tullut laskua 4 kuukauden aikana mistään ja mulla on koko ajan pyörinyt Turku-energian kautta ihan normaalisti ja en muista, missä vaiheessa mä olin kuullut sitä, että se oli mennyt konkkaan se Lumo-energia, vai onko tämä nyt oleistus. Mulla on vaikea muistaa näin pitkäaikaisia asioita. Mulla on sellainen muistikoja, että mä olin jossain vaiheessa olin kuullut, olin ehkä lukenut jonkun artikkelin jostain netistä tai jotain, että se on mennyt konkkaan. En tiedä, että se vaikuttaisi muuhun mitenkään.
Joka tapauksessa oli mennyt 4 kuukautta, eli tämä Kenbe Energy oli sitten vaihtanut Lumo-Energian kanssa sopimusta, eli ne oli myynyt mun asiakassuhteen heille ilman ilmoittamatta minulle, ilman kysymyksiä minulta se lupaa siihen. Ja sitten oli 4 kuukautta lähettänyt mulle sähköä ilman, että mä oon tilannut heiltä mitään palvelua. Ja sitten mulle tulee lasku, että hei, tässä on 4 kuukauden juttu ja heillä on tässä omat hinnat ja niin edespäin ja bla bla bla. No mä sitten oon kiistänyt tämän, mä oon tästä sitten jutellut heillä, mä tiedän miten tämä homma toimii. Eli siinä vaiheessa lasku voi ottaa ensin maksamatta, sitä jätetäänkin maksamatta, mutta sitten ilmoitetaan siinä sähköpostilla, että kiistän laskun, kiistauton laskun ja siihen perustelut. Ja mä oon perustellut sillä tavalla, että me ei ole sopimusta tehty, niin that's it. Mä oon pyytänyt, että jos me ollaan tehty sopimus, niin voisitteko lähettää. Mä oon pyytänyt osia, me ollaan tässä paloteltu edestakaisin useamman kuukauden, niin eli tuosta viime tämän vuoden alusta asti, niin ollaan paloteltu edestakaisin tässä, ja mä oon useaan otteeseen pyytänyt heiltä sitä sopimusta, missä olisi näkyisi ensinnäkin Lumon ja heidän välinen sopimus, sitä mä oon pyytänyt, että minkälaisen sopimuksen he on tehnyt minun asiakassuhteesta. Sitä he ei ole toimittanut, mikä pitäisi toimittaa, jos asiakas vaatii, se pitäisi toimittaa. Silloin he on toiminut siinä ensinnäkin laittomasti. Toinen mä oon pyytänyt sopimusta, mikä olisi minun ja sitten tämän GNP-netsin välillä, mikä on nykyään tämä hehku, mennään siihen kohtaan. Kuitenkin niin, mä oon pyytänyt sitäkin usein otteessa, sitäkään ei ole toimitettu. Ja sitten he ei ole koskaan, mä oon pyytänyt sitä sopimusta, että mä oon sanonut, että sitä sopimusta ei ole olemassa, jotain ei ole kieltänyt, ja sitten mä oon pyytänyt sitä sopimusta, että jos se on, niin antakaa se sopimus. Ne ei ole vastannut se mitenkään. Eli ne on ollut täysin hiljaa useaan otteeseen, vaikka ne on vastannut muihin asioihin, mutta niihin ei ole vastannut sillä tavalla, että ne olisi lähettänyt liitteen, tai ne olisi myöntänyt, että sopimusta ei ole. Ne tietää, että sitä sopimusta ei ole, koska ne ei ole lähettänyt sitä. Mutta ne ei voi sanoa mitään asiaa. Ne ei voi sanoa, että sopimusta ei ole, mistä hän ei ole, niin ne olisi myöntänyt asian, jolloin asia raukeaa siinä. Mutta se tulee. Ja se on niin kuin, tästähän voidaan oikeudessa todistaa aika helposti, koska heillä ei ole sitä sopimusta. No, joka tapauksessa. He niin kuin esittää, että semmoinen sopimus ehkä olisi, mutta he ei voi sanoa, että se olisi, koska sitä ei ole. Se olisi sillä valhe taas heidän puolelta. Ja he esittää, niin kuin sitä kysymystä ei olisi esitetty. Eli siinä on toinen, mikä on niin kuin laiton, eli he ei ole siihen vaatimukseen vastanneet millä tavalla. He on esittänyt hiljasta, ei ole sitä sopimusta tullut joka tapauksessa. No, mä en tiedä, onko tämä niin laitonta, että he on hiljaa, mutta sitä, no, joka tapauksessa. Mutta kolmas, mikä on selvästi laiton juttu, on se, että mä oon sitten tässä useita kuukausia sitten jo olen näissä viestivaihdossa tehnyt heille tietoanomuspyynnön. Eli Suomessa on tämä uusi tietolaki ollut jo voimassa, en tiedä kuinka monta vuotta, mutta ainakin tämän vuoden, mun mielestä viime vuodesta, aikaisemmista vuodesta, en tiedä koska se tuli 2020 jotain, en tiedä, selvittänyt koska se tullut, mutta ainakin silloin oli voimassa, kun olen tätä tietosuojalain perusteella pyytänyt, pyysin heiltä kaikkia tietoja, mitä he ovat minusta käsitelleet, eli kaikki tiedot, mitä heillä on minusta. Ja tämmöinen tietoanomuspyyntö, se on, ja se perustuu siihen tietoanomuslaki, oliko sekin, mikä se oli? En muista sen, mutta se on tämä, joku ketä tietää tästä paremmin, niin pistäkää kommentteja. Mutta mä en jaksa käydä sitä koko viestihistoriaa, mutta se on se kuitenkin tietoanomuslaki, millä nimellä se onkaan. Mutta sillä tavalla, että kaikki firmat, esimerkiksi jos mä oon vaikka verkkokaupasta joskus tilannut tuotteita tai muuta, niin mä voin vaikka lähettää sen sähköpostiin, että mä haluan teiltä kaikki tiedot, mitä te olette minusta käsitelleet. Se tarkoittaa sitä, että sitten mä pystyn katsoa siinä, että kuinka paljon ne käsittelee minusta tietoa, minkälaisia tietoja ne käsittelee, ja vai käsittelevätkö, vai poistaako he historian vuoden päästä tai muuta. Niin sitten ne vois lähettää mulle kaikki tiedot, käytännössä verkkokauppa lähettää sitten listan kaikista tuotteista, mitä mä oon tilannut, mihin on kirjautunut mun nimi, mikä koodi siihen on kirjautunut, kaikki mikä niin kuin liittyy minuun siinä jutussa. Eli kaikki mun tilaushistoria käytännössä tulisi sieltä, kaikki muut järjestelmät, missä mun nimi on esimerkiksi, niin siellä olisi sitten skirinsotti siitä, että okei, tämä on asiakasrekisterissä ja niin edespäin. Ja, eli se on tietosuojapyyntö, jos se on nyt tällainen, niin muistaakseni, mutta kuitenkin, että sä voit niitä tietoja voi pyytää, että ne pitää toimittaa lain mukaan, on firmalla on kuukausi aikaa toimittaa näitä. Tässä on mennyt useampi kuukausi ja he ei ole toimittanut sitä, eli tässä on selvästi rikottu lakia. Mä en tiedä, minkälainen sitten korvaus siitä tulee sitten, mutta he on rikkonut tässä lakia.
Ja sitten on höykytellyt mua tässä, he on uhkaillut mua ja he on erikseen kiusannut mua. Mua on kuluttanut hirveästi tähän aikaan, ihan turhaa aikaa siihen, että he kiusaa mua asiassa, vaikka mulla ei ole sopimusta heidän kanssaan, minkä he itse tietää, koska he ei sitä sopimusta ole pystynyt mulle toimittamaan. Ja tässä on erilaista sitten, mä en muista, oliko tämä se keissi, missä on myös, että mun nimi on mitä mun nimeä on myös vääristelty siellä, eli en muista, oliko tämä se keissi, koska mä oon käynyt Robon kanssa ainakin siitä. Robon kanssa on ainakin se keissi, että se lukee äijällä Vesa. Eli pahimmillaan sun nimi lukee sukunimi, etunimi ja vielä isoilla kirjaimilla. Koska hautakivessähän lukee kirjaimet, no amerikkalaisessa hautakivissä ainakin lukee isolla, mutta Suomessa nykyään lukee niin kuin pienelläkin, mutta aina sukunimi on ensin. Eli jos sun on nimiä vääristellään, että se on äijällä Vesa esimerkiksi, että olisi mun nimi, niin se on vääristely nimi. Koska mun äidinkielessä etunimi tulee ensin, eli Vesa, sukunimi tulee jälkeenpäin, eli äijällä. Mä olen tästä asiasta huomauttanut ja pyytänyt myös asianmukaisia laskuja, mutta näitä ei ole toimitettu. En muista, oliko tämän kanssa, mutta Robon kanssa oli se. Luultavasti on heillekin ilmoittanut, jos tämmöinen tilanne ollut, mutta en muista, että he olisivat muuttanut mitään, joten voi olla, että se on näiden kanssa ollut oikea. Mutta tämä on semmoinen, mistä voi myös käydä asia läpi. Eli jos he toistuvasti loukkaa sun nimeä eikä suostu korjaamaan sitä, niin sitten on sellainen asia, mitä voi sitten oikeudessa myös vaatia korvauksia edespäin. Mutta joo, eli tämä. No niin, mä näytän sitten uusimman viestin tästä, mitä on sitten käyty läpi. Laskut koskevat käyttösähköosoitteessa nönnönnö. Ajalla toi. Eli tässä on niin kuin 4 kuukauden 9, 10, 11, 12, vähän 4 kuukautta ja sitten muutama päivä. Mutta joo, sopimuksia on siirretty Lumo-energialta ja Hehku-energian myyntiin, entinen GNP-energia. Eli ne on sitten tässä nyt vaiheessa, kun ne on lähettänyt tämän eilen tämän viestin, ei kun tänään 11 tuntia sitten, niin jossain vaiheessa ei ole parin kuukautta vissiin viestitty, nyt on taas sitten he on jotenkin aktivoitunut, niin tässä vaiheessa on vaihtanut nimensä Hehku-energiaksi vielä. Eli tämä entinen GNP-energia, mikä sitten oli tehnyt sopimuksen Lumo-energian kanssa, mistä ei olisi todistettu, että onko se, mikä, niin kuin, mulle ei ole suostuttu toimittaa siitä mitään tietoa, minkälainen sopimus heillä on minusta. Ei ole suostuttu toimittaa sitä, mutta he on tehnyt jonkinlaisen sopimuksen heidän väittämän mukaan minusta. Ja sopimustuotetta se ei ole siirron yhteydessä muutettu. Ja mulla on ihan sama, onko sitä tuotetta mitenkään muutettu tai mikä tämä heidän selitys on, mutta mä en ole heidän kanssa tehnyt sopimusta. Eli jos aikaisempi firma menee konkkaan, niin silloin mulla on oikeus valita uusi firma hoitamaan asiaa. Ja silloin heillä ei ole siihen mitään sanomista. Reklamaatiotilanteen ratkaisemisessa olemme tarjonneet silloin sovintoehdotuksena, että velotamme kokkasopimuksen ja Lumo-energian sopimustuotteen mukaisesti. Eli kun heillä oli aluksi omat hinnat ja muutama on kiistänyt myös ne hinnat. Ja sitten he on niin kuin tehnyt mulle sovintoehdotuksen, että no, saat sillä vähän halvemmalla Lumo-energian. En suostu tämmöiseen sovintoehdotukseen. Tämä ei ole niin kuin, no okei, joo. Tämä on todella ärsyttävää, että ne niin kuin uhkailevat minua niin pitkän aikaa käyttää. Tämä on tietynlaista koronkiskontaa, vai miksi sitä kutsutaan. Koronkiskontaa, uhkailua, häirintää, erilaista juttua, koska he itse on nähnyt sen alusta perin, että heillä ei ole mitään sopimusta. Ne on pyytänyt sitä, pyydämme vastata sopimusehdotukseen viimeistään 26.9. mennessä. Mikäli hyväksyt sovintoehdotuksen, en hyväksy, teemme sinulle uuden laskun sovintoehdotuksen mukaisesti. Mikäli emme saa sinulta vastausta määräaikaan mennessä, etemme asiassa haastehakemusmenettelyllä oikeudelliseen perintään. Eli nyt ne on ruvennut uhkailemaan mua sitten oikeudellisella perinnällä, että nyt mennään sitten oikeudelliseen perintään. No ei mitään, mennään oikeuteen, mä tuun voittamaan sen, koska he on hävinnyt tämän jutun. Sitten kun mä voitan sen jutun, niin mä haastan nämä oikeuteen sitten tästä kulutetusta ajasta ja muusta. Ja lähetin noilla 90 tonnin laskun tässä jo, koska heidän logiikkansa mukaan niin voidaan laittaa jonkinlainen palvelu asiakkaan tietämättä hänelle, ja sitten siitä voidaan velottaa jotain, niin mä sitten velotan tästä sähköpostikeskustelusta heille heidän oman logiikkansa mukaan. Muuta, mä olin aluksi, että mikä tämä juttu on, kun tästä on niin monta, niin tämä oli tämä GRP, mä olin aluksi, mikä Hehku-energia, kun ne on vaihtanut nimeä ja muuta. No varmaan itsekin siellä, että mikä tämä keissi oli, lukee jotain vaan noin sähköpostiviestejä siellä. Ne on kuluttaa molempia aikaa ihan turha. Joo, sit mä vastasin heille, että hei, voisitko laittaa vielä liitteet kyseisistä laskuista? Mä haluan nähdä eilenkin ne laskut, että
Niissä nyt lukee varmaan se GNP Energy, eli se on vielä hauskempaa, että hyvä GNP Energy nyt tai joku hehkuja. Eli tota, ne on niinku kikkailee sen nimen kanssa vielä kaiken lisäksi. Mutta se ei edelleenkään, mä haluan nähdä, että oliko niissä mun nimet oikein muuta. Että aina hyvä olla tämmöisiä, sit jos oikein starttee esittää, niin pitää olla niitä tositteita näyttää, sit, näyttää toteen hommia. Okay. Ja mä kirjoitan tässä kolmannessa persoonassa, koska mä edustan mun nimeäni. Mä edustan tässä itseäni, mutta mä edustan nimeäni. Ja mä edustan tota, tavallaan mun sosiaaliturvatunnusta ja mun nimeä. Eli mä en ole mun nimi ja mä en ole mun sosiaaliturvatunnus, vaan mä olen itse määrämisvaltainen suvereeni ihminen. Tämä on se, mistä koko homma niin kuin lähtee yleensäkin näissä asioissa. Ja ihmiset voi tehdä keskenään sopimuksia, mutta firmaa pitää aina edustaa joku henkilö muuta, mutta mennään tästä vähetämään sitten. Eli mä puhun tässä kolmannessa persoonassa sen takia, koska mä edustan mun nimeäni. Vesa Eijälä ei ole tehnyt kanssani sopimusta, kuten teille on ilmoitettu. Suomen laissa yksipuolinen sopimus ei ole myöskään sitova. Palvelun alettua Vesa Eijälä ei ole tiedotettu asiassa asianmukaisesti. Saadun tiedon asiasta vasta palvelun aloittua. Hän on heti lopettanut palvelun ja vaihtanut koko sähkönsä Turkuenergialle. Eli sitten kun minulle tuli se tieto siitä sen muutaman kuukauden päästä, kun oli jo niin kuin sähkö juossut, niin sitten mä vaihdoin heti Turkuenergialle, jonka kanssa on ollut alusta asti. Eli myös silloin, kun Lumoenergia oli minulle samaan aikaan, oli se sähköasiakkaana. Hän olisi tehnyt näin heti ensimmäisestä päivästä lähtien, jos häntä olisi tiedotettu asiassa asianmukaisesti. Eli heillä ei ole mitään oikeutta ollut tuota salassa pitää tuota palvelua päällä ja sitten koittaa velottaa siitä. Jos mä olisin saanut tiedon asianmukaisesti, mä olisin vaihtanut. Hän ei suostu maksamaan palvelusta, jonka käytöstä on ollut tietämätön ja jonka hän olisi heti tietäessä lopettanut ja vaihtanut Turkuenergialle, jonka teki heti, kun sai tiedonannon laskumuodossa. Eli mä tein heti sen, kun mä sain tiedonannon siitä, että okei, lasku, että johan näin, mikäs tämä homma nyt sitten on. Teillä ei ole legitimiteettiä asiassa, ettekä ole toimittaneet vaadittua sopimusta, jossa olisi Vesa Eijälän hyväksyntä. Tällaista sopimusta ei ole olemassa. Ne ei ole koskaan kiistänyt sitä, he on samaa mieltä silloin. He on hiljaisesti hyväksynyt sen aina ja ei ole mitään vastaan laittanut, ei ole laittanut sellaista sopimusta, missä olisi. Teillä ei ole legitimiteettiä eikä autoriteettia tehdä yksipuolisesti sopimusta telukopisen henkilön kanssa, vaikka olettekin tehneet sopimuksen Lumoenergian kanssa. Niin oletettavasti, jos on tehnyt. Mutta joka tapauksessa se autoriteetti ei sitä ylläty sitten minuun asti. Olette toimineet myös lainvastaisesti siinä, että ette ole toimittaneet vaadittaessa lain määräämässä ajassa kaikkia Vesa-ajalla koskevia säilyttämiä tietoja, jotka pitää vaadittaessa toimittaa tiedonpyyntöasioissa. Tästä on tiedotettu teitä useita kuukausia sitten. Ja sitten plus täällä on myös semmoisia kohtia, kun mä oon tehnyt niitä vaatimuksia, mä oon sanonut, että jos niitä ei toimiteta kuukauden aikana tätä asiaa ja sitten myös sitä sopimusjuttua, niin silloin toi vaatimukset raukeaa. Eli silloin oletetaan, että vaatimukset raukeaa. No nyt on mennyt enemmän kuin kuukausi, ehkä pari-kolme kuukautta, ja nyt ne sitten on aktivoitunut uudestaan ja ne luulee. Ne ei ole millään tavalla kieltänyt sitä, eli mä oon tehnyt vaatimuksen ja he sitten, niin kuin niillä on ollut todella niin kuin hyvä aika siinä vastata kuukausi ja he ei ole sitä tehnyt. Ja sitten he niin kuin odottaa, että mun pitäisi sitten maksaa niin kuin ajallaan joku lasku, mitä mä en ole itse niin kuin edes sitten niin kuin hyväksynyt. En ole tehnyt sopimusta. Niin miten mun pitäisi maksaa ajallaan joku lasku, kun he ei pysty kuukaudessa vastaamaan meidän niin kuin normaalin vaatimuksiin? Mä puhun nyt monikossa, koska mä puhuin tästä kohtapauksessa. Tästä on tiedottu tätä useita kuukausia sitten. Kyllä. Ja ne ei ole toimittanut sopimusta eikä toimittanut sitä tietopyyntöjuttua, eli käsiteltäviä tietoja ei ole toimittanut. Vesa Eijälä ei hyväksy sopimusmenettelyänne. Eikä tee vieläkään sopimusta kanssanne. Tämä oli se sovintomenettely. Mä kirjoin tuohon sopimusmenettelyyn, mutta kuitenkin. Teillä ei ole oikeutta salaa käyttää kautta antaa asiakkaan tietämättä palvelua ilman sopimusta ja asiakkaan hyväksyntää. Sitten mä pistin, että koska heidän logiikan mukaan he voi sitten koittaa velottaa mua jostain heidän omasta palvelusta, mistä mua ei ole tiedotettu, niin mä voin tehdä saman heille sitten heidän logiikan mukaan. Ja sitten tämä on niin kuin just se, että jos tämä menee oikeuteen, niin sitten jos he voittaa oikeudessa tämän jutun, niin sitten mä voin pistää kova vastaan, että okei, jos tämä näin saa toimia sitten, ja mulla on todisteet, että näin saa toimia, koska jos he voittaa oikeudessa, jos näin kävisi, niin mä voin esittää sitten, että mulla on sitten oikeus tähän myös.
Mutta luultavasti mä tuun voittaa, että oikeassa on paljon loogisempi juttu, mutta joo. Eli sitten mä laitoin, että jos he toimii tällä tavalla, niin mä toimin samalla tavalla. Eli mä pistän, että tämä keskustelu on ollut palvelu, joka maksaa teille 90 000 euroa. Suomen Galaktisen liiton mukaan toimenpide on asianmukainen. He ovat aikaisemmassa muun muassa sitten he sanonut, että jonkun tietyn sähkö ry:n mukaan niin voi vaihtaa sopimusta ja muuta. Mäkin pistin tähän sitten, että joo, Suomen Galaktisen liiton mukaan toimenpide on asianmukainen. Ja teidän toimintanne mukaan yksipuolinen lasku itse tietämättä tästä palvelusta on ok. Liitteellä on lasku, joka on osoitettu toimitusjohtajalle Danielille. Tämä selvittää, ketä toimitusjohtaja. Mä oon sitten useasti myös kysynyt, että kenen kanssa mä keskustelen. Täällä ei ole koskaan, no aina anonyymiä hiirejä. Ne ei uskalla esiintyä omilla nimillään, mutta samaan aikaan he sitten kerää minusta tietoa eikä suostu vastaa tiedon niin kuin noihin tietopyyntöihin, vaikka heillä on minusta tietoa, mutta he ei anna omia tietoja sitten ollenkaan. Tämä on todella ristiriitaista, kuten huomaatte, heidän toiminta. Liitteenä laskuja on osoitettu toimitusjohtajalle Danielille. Lasku pitää toimittaa hänen tietoonsa. Ja mä varmaan sitten tulostan sen ja lähetän sen sitten uudestaan myös hänen kotiosoitteensa, jos mä saan selvitettyä sen jostain, ja sitten voi laittaa liitteenä nämä keskustelut siihen, niin silloin sitten vähän lukemista. Mä en tiedä, onkohan toimitusjohtaja tietoinen tästä, miten täällä toimitaan. Summa on kohtuullinen Vesa Eilän ja useiden Suomen kansalaisten kokemasta kohtelusta, kusetuksesta, suhmuroinnista, sähköhintojen manipuloinnista. Tämä on ihan selkeä, porukka on tietoinen tästä. Asiakkuuden pakottamisen koittamisesta, eli ne koittaa pakottaa mua tähän heidän asiakkuuteen, mitä mä en ole hyväksynyt. Uhkailusta, tämä on uhkailua, koska koko ajan niin vaaditaan maksamaan ajasta sekä haitasta. Eli tässä on mennyt sitten aikaa ja haittaa, ja tässä on koettu erilaisia juttuja, niin 90 000 euroa on ihan hyvä siihen. Varsinkin kun tämä koskee monta, monta suomalaista, mitkä ei välttämättä jaksa käsitellä näitä asioita näin pitkällä kuin mitä mä oon käsitellyt. Sitten mä pistän, että olette toimineet keskustelussa myös hyvien tapojen vastaisesti, ettekä ole ilmoittaneet nimiänne, vaikka mä oon kysynyt usein otteeseen, vaan olette toimineet anonyyminä hiirinä, termi, joka kuvaa yrityksen nimen alla piilottelua ihmisiä, jotka eivät osaa tehdä työtään asianmukaisella tavalla, eli mulle ei toimitettu oikeat papereet. Ketkä kaikki ovat osallistuneet tähän keskusteluun alusta asti, kun asia on ollut vireillä? Kysymysmerkki. Eli ketkä on nämä anonyymit tyypit, kenen kanssa mä oon keskustellut? Ketkä on vastuussa siinä, että tämä firma ei hoida asioita oikein? Ketkä on minua uhkaillut? Ketkä on koittanut koronkiskontaa? Ketä on sitten manipuloinut sähköhintoina asiakaspalveluita, varmaan niitä tehnyt, mutta joka tapauksessa. Kuka on vastuussa siitä, että Vesa Eijälä ei ole vieläkään saanut tietopyynnössä vaatimia papereita hänestä? Kuka maksaa Vesa Eijälän kokemasta haitasta? Eli kova vastaan, ystävällisin terveisin, suvereni itsevaltias Vesa Eijälä ja nynnynnyn osoitteet tuohon. Sellainen keissi. Joo, ei muuta olisi muuta kuin, että pitäkää lippu korkealla ja jos tulee vastaavanlaisia keissejä, niin pitäkää omia puolianne, vaatikaa, teillä on oikeus vaatia firmoilta kaikki, mitä lain mukaan saatte vaatia heiltä, tai saatte vaatia enemmänkin, eihän te vaatimuksiin vastata kaikkiin, mutta lain mukaan tuohon tietopyyntöihin ja muihin olisi pitänyt vastata. Ei ole vastattu ajassa, mikä on annettu, vieläkään ei ole vastattu, vaikka on kyllä ollut aikaa vastata sitten niin kuin näihin viesteihin ja vaatia multa jonkinlaisia pieniä maksuja, mutta ei ole sitten voitu antaa mulle sitten informaatio. Ja mä en tee tätä niin kuin kiusakseni. Mulla olisi ollut rahaa silloin maksaa, mulla olisi rahaa vieläkin maksaa ne laskut, mutta mä teen tämän ihan periaatteen vuoksi. Mä en suostu tämmöiseen kyykyttämiseen, että pakotetaan jonkinlaisia asiakkuuksia, mitä ei ole hyväksynyt, ja tämän lisäksi tässä ei ole mitään järkeä, ja muutenkin kun nämä sähköyhtiöt on nyt näinä aikoina kyykyttänyt ihmisiä, sähköhintoja on nostettu, vaikka samaan aikaan sähköyhtiöiden kulut ei ole noussut. Eli tämä on ollut kohtuutonta toimintaa jo muutenkin, niin se on taas Suomen monien suomalaisen kannalta tärkeä asia. Eli tämä on se periaate tässä. Ja samaan aikaan mä oon nyt tässä ollut Turku Energian asiakas, olen maksanut aikani laskut ajallani. Joskus on viime vuoden puolella, on joskus ehkä ollut viikon pari myöhässä, ja sitten mä oon maksanut myöhästysmaksut sitä, ja on hoitanut Turku Energian kanssa asiat oikein. On ollut heidän, on todella tyytyväinen heidän asiakas. Hinnat on mitä on, mutta sielläkin on sitten, niin tämäkin voisi sitten
kiistauttaa niitä hintoja, että onko ne kohtuuden mukaiset, ja sitä mä en Turkerin kanssa nyt tällä hetkellä tehnyt, mutta sekin olisi sellainen, minkä voisi tehdä. Aki Lakiapu tietää näistä, ja muutamat lakimiehet on näistä tietoisia, että tässä nyt on lähivuosina on kusetettu asiakkaat, on tehty väärin. Ja onko teillä samanlaista kokemusta, oletteko te GNP-energian asiakas, nykyinen Hehkoenergia, suostut vaihtamaan heti firmaa, jos he toimii tällä tavalla, niin ei kannata olla heidän asiakas. Ja jos se on samalla tavalla napannut jonkun Lumon sähkösopimuksen ilman teidän hyväksyntää, ilman että te olette allekirjoittanut tai suullisesti hyväksynyt mitään, niin se tarkoittaa sitä, että teillä on oikeus myös kiistattaa vähän sieltä sitten niitä. Se olisi kannattanut sillä heti alussa tehdä kyllä, mutta ainakin ehkä sitten pari kuukauden. Jos on samalla tavalla kavallisesti tullut, että on tullut sitten lasku vasta 3 kuukauden päästä, kun sitä on sähkö on siellä taustalla pyörinyt, niin se 3 kuukautta on oikeus ehkä periä takaisin. Ja suostuisin kyllä kansia ainakin koittaa ja lähestyä heitä asiassa ja selittää se, että vaatia sitä sopimusta ja sitten saman tien ehkä laittaa myös sopimus kiinni ja vaihtaa Turku Energialle tai johonkin. Tämmöiset tässä ei mitään. Nähdään tulevilla videoilla. Pitäkää kiinni itsestänne omista oikeuksistanne. Ja voitte edustaa omaa nimeänne ja tälleen. Espa kuittaa, nähdään tulevan videolla. Se on morjens. Kanavan saa tilata, video saa jakaa. Kaikki on mahdollista. Videoilla on lisätietoja. Avatkaa sieltä se listan, niin sieltä tulee kaikkea mielenkiintoista linkkiä ja muuta. Ja kanavat löytyy videoita, muitakin juttuja kyllä. Ja saa tilata ja niin edespäin. Moi moi.